organisaatioissa on selkeästikin paljonkin eroja. Tyypillisesti nämä avoimen tieteen tai ylipäätänsä tieteen ja tutkimuksen palvelut on tietoa niistä saa esimerkiksi kirjastoista, tietotekniikka- tai IT-väeltä tai sitten muusta tämmöistä niin kuin palveluyksiköistä, joita eri korkeakouluissa ja yliopistoissa sitten on. Keskitetyistä kansallisista palveluista tietoa saa avointiede.fi-sivustolta. Se on paras paikka. Sieltä löytyy se palvelusetti, joka on suomalaiselle tutkija- ja tiedeyhteisölle tarjolla tällä hetkellä. Niin se palvelusetti löytyy sieltä.